Katso vuori, siirretäänkö? Oletko varma, että missä päin koti on? Kyllä se on tuolla tai tuolla tai tuolla päin. No kyllä me sen löydämme. Ehkä. Au. Oletko hyvä kiipeä? Amen. Minä en niinkään. Tää voisi tapahtua kiipeäry. Mutta ei toivottavasti. Anteeksi, jos minä pudotin sinut. Et pudottanut. Minä menen vähän tänne päin, päästä vähän tiedään. Siellä menee dinosaurus. Dinosaurus! Apua! Tule! Iso hurja dinosaurus. Se on vielä karvainen. Apua! Nyt se hankaa itseään tuohon kiveen. Tulee äkkiä. Todella pelottavaa. Tule. Jostain pois. Tuossa on dinosaurus. Oh. Mutta se ei ole karvainen. Eikä se ole lihankea onneksi. Tuo toinen on. Se on vaarallinen. Mennään äkkiä. Koti näkyy. Hyvä. Au. Sattuiko sinua? Ei. Tulee vantin refleksistä. Äkkiä sisään piiloon. Menikö se? Tai siis mennä. Minä kurkkaan. Kyllä se meni. Pelottavaa. Mennään seuraavanakin päivänä seikkailemaan. Mennään vaan. Ouch. Mutta nyt nukkumaan. Juuri. Anna sinullekin vähän peittoa tästä. Yö meni. Minä nukuin ainakin ihan hyvin, vaikka vähän pelkäsinkin sitä dinosaurusta. Niin minäkin. Menetkö sinä jo? Minä olin syömään aamuneeksi. Oletko meninkin myös vähän vielä kauas? No. Hyvä. Oletko valmis uuteen seikkailuun? Olen. Mennään. Auselet mua silmään. Oi, anteeksi. En ole tiennyt, että tässä lähistellään näin iso vuori. Niinpä, mennään. Katso! Dinosaurus! Voi ei. Katso, tuolla. Nyt se menee vaanimaan jotakin. Ai. Ai. Au. Onneksi se ei ollut korkea pudotus. Mutta minä meinaan pudota uudestaan. Oi ei, älä putoa dinosauruksen kuoppaan. En. Kiipää tälle kannalle. Täällä olemme ainakin turvassa. Niin olemme. Hurja dinosaurus meni onneksi. Pitää katsoa, että jos tänne. Tule. Mennään. Oi. Au. Hei, yök! Dinosauruksen kakkaa. Hei, yök, mennään yrjään. Hei, pääsen omaan yrjääni. Mikä siinä oli, joka pompautti minun? Se oli joku varmaan joku pompputatti. Pomppusieni. Niin siis pomppusieni tahtoo sen anteeksi. Mutta voihan se olla myös mitä rottua. Varmaan tervetuloa. Kato kuinka iso käpy. Varmaan maailman suurin ja hienoin. Odotetaanko meidän kotiin koisteeksi? Odotetaan vain. Vietetään tähän hetkeksi. Tullaan hakemaan se sitten, kun olemme seikkailua. Tänne päin. Puita. Varo, että et putoa. Apua! Auta minua! Ui!
Minä vedän sinun vaatteistasi. Se oli lähellä. Se käpärä. Se oli todella lähellä. Noin meilläkin olisi käynyt. Ai. Huutarapuu, en uskalla. Apua, auta. Huhhuja. Tämä riittää varmaan. Joo. 1 päiväksi. Joo, lähdetään hakemaan se käpy ja mennään kotiin. Kyllä. Käpy. Tässä se on. Kuulitko dinosauruksen ääniä? Oho, nyt äkkiä. Se voi olla se lihansyöjä. Niin, äkkiä ole. Hieno käpy, laitetaan tuonne. Oho, meren peittomme. Se alkoi muisto tästä reissustamme. Vaarallisesta reissusta. Hyvin vaarallisesta. Niinpä. Huomenna taas uudelleen. Kyllä. Kipeä tänne. Tämä on kyllä aika rankkaa. Niin on.